Mä kävin tossa S-Marketissa aamulla, niin tiedätkö, siellä oli uusi kassa. Psst, hei, moi, mitä kuuluu? Ajattelin, et tiedätkö missä Marketta on, kun ei oo näkynyt. Jes, tervetuloa tänne mun liveen mun kanssa. Hei, mulla on live tässä menossa. Ollaan joogatunnilla täällä. Mulla on tällaista namaste-teetä. Sisäinen rauha keholle. Tää tukee siis mielen ja kehon hyvinvointia. Suosittelen siis aivan vahvasti. Hei, anteeksi. Ihan pakko korjata tosta. Mä kattelin YouTubea, niin huomaan tällaiset yksityiskohdat. Tässä on varvassa ihan vähän. Ei ole linjassa. Ja ole hyvä. Katse tonne sormien suuntaan. Hiton Marketta. Ei ois pitänyt. Psst. Hei, mitä tapahtui? Eilen torilla. Koodilla namaste, poppari 1, te saatte 10% alennusta näitten nettikaupasta. Tiesit sä, että noista muovipulloista irtoaa aika paljon mikromuoveja? Tällaiset metalliset on vähän silleen pitkäkestoisempia. Ihan vinkkinä vaan. Kenen se Mersu on? Se sininen. Ai niin, ja sitten Patreonin puolella mulla olisi kuulkaas ilmajoogasta way more hauskempaa kuin tää normijooga. Ei kerrota sitä näille. Kiitos kaikille harjoituksesta. Mukavaa päivää. Namaste. Pistä hei olkapäitä vähän taakse. Tämä on muuta oikeasti namaste.